Nyt näytän, miten konstruoidaan kohtisuora. Ensin piirretään suora S, jolle piirretään pisteet A ja B. Sitten otetaan harppi ja piirretään samansäteiset ympyrät, jotka leikkaavat toisensa. Niitä ei ole pakko piirtää kokonaan, mutta silleen, että saa 2 leikkauspistettä niihin. Noin. Sitten otetaan viivatin ja yhdistetään nämä 2 leikkauspistettä. Näin. Ja sitten saimme tähän kohtisuoran. Tadaa!